lukutaito ja kyky ymmärtää sitä aineistoa ja mallia, mitä siellä taustalla hyödyntää. Kyllä mä näkisin, että se on niin kuin hyvin, hyvin oleellista siinä tietynlainen, että sehän tietty ei ole aina välttämättä niin kuin selkeää tai helppoa päästä käsiksi tai ymmärtää sitä, että niin kuin, jos meillä nyt on joku vaikkapa tekoälymalli, joka vaikka luo kuvia, tai tekoälymalli, joka tuottaa tekstiä tai tunnistaa kuvasta asioita, niin ne on joskus kaupallisia tuotteita, niin kuin tavallaan se ei ole välttämättä ääneen sanottu, että miten sitä, siellä voi olla jonkinlainen yleistason kuvaus siitä, että minkälaisilla kuvilla tätä on koulutettu tai opetettu, tai siellä voi olla jonkinlainen aika tekninenkin kuvaus siitä, että minkälaiseen niin kuin, teknisiin ratkaisuihin tämä mallin ohjelmointi perustuu, mutta että niin kuin jollain tasolla mun mielestä se kuuluu ehdottomasti tietynlaiseen niin kuin tekoälylukutaitoon tai datalukutaitoon tai miksi sitä nyt kutsuskaan, että pikkusen ymmärtää sitä, että millä toimintaperiaatteella tämä laite tai sovellus toimii. Ja silloin siinä tulee tekoälyn tapauksessa kyseeseen ehdottomasti tämä, että mitä dataa se on syönyt. Joitakin vuosia sitten keskusteltiin paljon siitä, että vaikkapa sosiaalisessa mediassa siellä olevat kuvat ja vaikuttajat ja mallit loivat vaikkapa tietynlaista kehonkuvaa, niin pitäisikö meidän nyt keskustella siitä, että miten tekoälyn taustalla olevat mallit vahvistavat joitakin uskomuksia tai luovat uusia tai vaikkapa nämä kuvia generoivat, niin saattavat joitakin tiettyjä ihmisten piirteitä korostaa niissä, mitä tekee. Joo, siis tekoäly on sinällään niin kuin fiksu, mutta tyhmä siinä mielessä, että se toisintaa ainoastaan niitä asioita, millä sitä on opetettu. Et jos sitä on opetettu nyt vaikkapa sellaisella datalla, johon sisältyy hyvin paljon vaikkapa tietyn näköisiä ihmisiä, on ne sitten sukupuoleltaan tai ulkonäöltään tai miltä tahansa ominaisuuksiltaan tietynlaisia ihmisiä, jos se data käsittää vaikkapa 80% tiettyyn profiiliin istuvia ihmisiä tai mitä tahansa materiaalia, niin totta kai se tekoäly alkaa niin kuin tavallaan todennäköisemmin sitten tuottamaan tai tarjoamaan sellaista. Eli voisi ajatella, että se toisintaa tai tukee tai vahvistaa jotakin sellaista, mikä on ollut jo vallalla hyvin, niin kuin hyvin levinnyt jo siinä vaiheessa, kun sitä on koulutettu. Eli siinä mielessä on niin kuin hyvin tärkeä tarkastella ja kriittisesti tarkastella niitä tavallaan, niin kuin, voisiko sanoa tämmöisiä epätasapainoasetelmia, mitä siellä saattaa olla. Vaikkapa tämmöisiin niin kuin sosiaalisiin ilmiöihin nähden, niin kuin vaikkapa ihmisten ulkonäköön tai muuhun vastaavaan, jotka sitten tavallaan näkyy jossakin nuorille suositelluissa sisällöissä, vaikkapa sosiaalisessa mediassa.